Nyt meillä on faalukorvi. Hei, toinen kokeilu tänään. Joo, tää on siis kokeilu. Että mä en koskaan edes maistanut faalukorvia, mutta kaikki sanoo, että se on niinku jotenkin, että se ei ole niinku makkara. Ja tänään ajateltiin, että jos tätä vähän tuunattaisiin ja tehdään tästä ruokaa. Kyllä toinen lahkees näyttäisi aika komealta. No joo, se on varmaan siinä hommassa. Mä en tiedä, osa tästä oli maistanut faalukorvia. Mm. Ehkä me maistetaan nytkin ennen kuin tehdään, mutta tässä oli niinku tietty visio. Me tehdään tästä semmosia, no barbecue-porukka tai tämmönen, niin tekee possusta, niin tämmösiä niinku nappuloita tai semmosia karamellipaloja tai semmosia. Me yritetään tehdä siitä faalukorvista. Veikkaan, että ei onnistuta ihan niin hyvin, mutta ollaan rohkeita. Tämä on siis grillaaminenhan on tätä. On ja sitten tämä tulee, jos tämä onnistuu, niin kuin esimerkiksi se reissun alussa tehtiin siinä muurikkapannulla tai muurin pohjapannulla sitä poronkäristystä ja sehän oli kans, että jos se onnistui, niin se tuli tuonne kokataan.comiin ja sen löydätte sieltä, se onnistuu todella hyvin. Tämä on vähän sama juttu. Jos ei se onnistu, niin se ei ilmesty sinne. Se ei nämä ilmesty, on vähän niin kuin kokeiltuja reseptejä. Joo, vaikka niin kuin, kriittisellä vaikka videon alussa siellä lukee kokataan.com ja tämäkin ohjelman reseptit löydät kokataan.comista, mutta jos tämä menee vihkoon, niin ei tämä nouse sinne. Vaan hyvät reseptit nostetaan sinne. Niin koeponnistetut ja silleen, että kehtaa itsekin syödä. Niin. Kyllä, joo, näin se on. Mä en tiedä mitä mä teen, mutta mä otan nämä kannot pois täältä. Joo. Ja pikkusen tämähän on tämmönen. Toi näyttää lauantai-makkaraa. No meinasin just sanoa lördagskor. Mä odotin jotain tämän kaltaista. Tää on. Ja nyt tässä on tämmönen vähän omanlainen. Se on rasvanen, onko se? Makuunsa. Onko se vähän rasvaisempi kuin lauantai? Joo. Ja mä oon tätä. Sä olit syönyt tätä. Mä oon siis pikkupoikana syönyt tätä. Mäkin syönyt tätä. Tiedetään, miten tätä maustetaan. Ei tää nyt. Tulisiko tosta hyvä makkarakeitto? Katsotaan. Mä en keitostia. Mm-hmm. No miksei periaatteessa, mutta. Tää on vähän sipulinen. Mutta tätähän voisi vetää vaikka siivuksi ja vähän pannulle ja paistella. Ja. Mä luulen, että raaka-aineessa ei ole nyt vikaa. Ei munkaan mielestä. Mun mielestä on parjattu raaka-aine. Joo. Että tähän. Uskotaan vähän noin HK-blee, mutta vähän reilumpi, mutta niin. Vähän löllömpi ehkä. Joo, mutta toisaalta niin en mä tiedä, onko tässä on vähän makua enemmän. Ehkä. Ja sitten rasvaa. Rasvanen tää on. Tää on tosi rasvanen. Joo, totta. Et se niinku. Mutta sen takia meillä on tässä kuohuviiniä, niin se vähän leikkaa ton makkaran rasva. Saa nähdä. Nyt lähdetään tekemään. Mä en tiedä, onko tässä mitään ideaa, mutta. No aina on ideaa. Ihan niin kuin noppia. Aina on ideaa, mutta sitten, että miten se toteutus onnistuu suhteessa ideaan. Niin. Joo, ne ei välttämättä onnistu. Niin kuin aika usein ei onnistu, mutta ei pidä lannistua. Ainahan se on niin, että sitten kun saa vähän kuonoa, niin sit se onnistumistakin aina niin kuin tuntuu paremmin. Kyllä ne siitä joskus sit paranee ja jos ei mitään tee, niin ei mitään satu. Että. Se on kuule. Katsotaan mitä tästä tulee. Se meni hyvin jako toi. Aika lähellä. Onnistui. Joo. Meinas sanoa, että tosi hyvin, mutta sitten sä tuon viimeisen tiplasin. Joo, tolle. Se nyt ei mennyt silleen, mutta ei tää nyt ole niinku justiinsa. Voidaan saada vähän makupalaa. Katsotaan, tehdään tästä mitäkään tästä saisi? Montakohan noppaa tästä tekisi? No riippuu koosta, mutta 4. Mä teen 4. Niin. Joo, mä luulen, että meillä on reilut nopat tänään. Ja. Niin, ja sitten toisaalta se vähän kutistuu tosta. Joo, toi on tosi hyvä. Eikö se hyvä? On. Mennään näillä. Nyt mä voin nostaa oikeastaan tuon puolen. Mä voin jeesaa tosta, koska mä oon nyt tässä vähän niin kuin tämmöisenä hanttipoikana. Joo, tässä oli niinku. Ei itse asiassa huonompi ollut tää. Tänhän voisi oikeasti syödä näinkin. Kyllä, kyllä. Miksi porukka sanoi, että tää on. En mä ymmärrä. Meillä on varmaan niinku laadukas hyvä. Mehän otettiin tämmönen. En mä ollut ottamassa mitään. Sattuuks meidän hyvä faalukorvi? No kyllä, mä tykkään. Me otettiin semmoinen klassikko. Oli ihan siitä kaupasta semmoinen. Siinä oli aika paljon. No me otettiin, joo, siellä oli hirveästi. Siellä oli hintaero oli paljon. Ja ei tää ollut kallein, mutta ei tää ollut halvinkaan. Tää oli tämmöinen klassik. Joo, se olisi jotenkin sillä nimellä. Joo, me yritettiin niinku hakea semmoista perinteistä makua ja semmoinen palikka.
Mutta tässä on kyllä makua, niin katsotaan nyt miten tämä. Pitää olla vähän varovainen tuon maustamisen kanssa, mä luulen. Kyllä, ettei tuhota. Niin kuin sitä faalukorvin luonne. Niin, niin, ettei ylimaustata. Ei saada enää huomioon nahaa parantaa kuin joku. Ja, mutta tämä ei tule tämä video varmaan niin nopeasti. Ei tämä tule, video ei tule varmasti. Meinaatko panna päällekkäin kaikkia? Mä ajattelin, vähän, että nyt on noin. Jos sä viittit laittaa vähän chin-up, niin mä vähän sekoittelen. No, no joo. Ai sä olit siellä sotkemassa. No ei se pitää, mä vähän oot. Nyt me mennään ihan tämmöisellä vähän eettikkoinen sinappi. Tää on niinku pastajauhotusta sinappisiemenistä. Mä vähän pyörittelen sinappia niihin. Joo. Eli tää ei oo nyt mikään makea sinappi, vaan tää on tämmönen enemmän tämmönen. Se on aika semmonen kevyt eettikkoinen. Mä kevyt toi, katsotaan mitä tästä saadaan. Tehdään vähän tämmöstä tartuntaa ja makua näihin. Mä en tiedä, mistä tääkin idea nyt taas kumpus, mutta tota. No näitä aina kumpuu. Jonkun sieltä pitää yrittää. Jonkun pitää yrittää kumpua. Tehdään faalukorvista barbecuta. No sanotaanko näin, että kun meillä se possun nokle, niin tota, ei mennyt ihan maaliin. Ei. Niin lähdettiin ottaa sitten uutta yritystä, että jos tällä mentäisiin. On kiva ottaa tämmösiä niinku, siinähän me oltiin niinku ennen, sanotaan ennen maistamista, niin me oltiin ihan päällikkö varmoille, että tää oli täydellistä. Nyt ei ole jostain varmoilla syystä se oli joku, me ei niinku luettu paketista, että se oli norjalainen vuoristosika, ketä painaa siellä niitä rinteitä ylös alas, että se käyttää niitä. Villisika, se on paha, se ei ole norjalainen villi vuoristosika. Se polkee tota noin, ylämäkeä, alamäkeä niillä koivillaan, niin niillähän oli potkatkin semmoista jännettä, että perkkikään nähnyt. Mä luulen, että otetaan varovaisia. Niin siellä on taas toimeen. Sulla on tää. Tää on ihan hyvä. Aha. Mä otan katsotaan tähän tuuleen varovasti. Mm-hmm. Kyllä mä. Sä handlaat tän. Kyllä mä katson. Mä lähden pyörittelemään sitä sitten. No sanot vaan sitten, kun aijaha. Tuuli niin tuo ja tuuli vie. Laita vaan. Noin. Tässä kyllä tuulee vähän nyt. Niin, niin tuo, se tulee tuo oikea vasen. Mutta jos mä laitan niinku hirveän alempaa, niin sitten se tuo niinku duktit sen. Duktit? Niin. Sä oot vähän omaksunut jo tuon ruotsin kielen. Joo, katoahan mun niinku äidin ja isän. Ja ruotsihan on tossa. Veressä. Niin, mä oon lähellä. Oh. Niin. Siellä ruotsi. Ja eilinen toi niinku rapujuhla, niin se varmaan niinku herätti mun nää tämmöset perimät. Oli muuten hyvät ravut meillä, täytyy oli sanoa, että kyllä ne niinku hyvät. Kyllä se kannattaa vaan niitäkin kokeilla erilaisia. Kyllä, ja ei ne välttämättä aina ne. No nyt pistettiin muutama euro lisää, niin sitten ei ollut niitä peruspakasterapuja, vaan oli ihan niinku, no, voisiko sanoa niinku tuoreita. Tuoreita, sillä tavalla, joo, keitettyjä, joo, ja sitten niinku nämä oli ruotsalaisia rapuja, että suomalaiset, ruotsalaiset ravut, niin on ne vähän erilaiset sitten kuin noi tota. Otetaan vielä. Sanotaanko tuolta toiselta puolelta maailmaa tuodut pakasteravut. Nyt mä just tajusin, että mä vähän mokasin. No niin. Joo. Mutta hyvä, että sä olit sinä, että minä tällä kertaa. Ei, se on. Tai en mä muista, jos mä nyt näissä hommissa mokannut vielä, mutta mä mokasin. Nyt sä mokasit. Mitä sä pitänyt tehdä vähän ehkä isommat ensin ja sitten olisi savustettu niitä vähän aikaa. Mitä mä tein niin kuin noppia saman tien. Mä vähän oikasin jotenkin. No mutta hei. Tää on täällä. Voi savustaa. Totta kai voi savustaa, mutta joo, se, mä luulen, että se olisi ollut helpompi grillissä niin kuin pistää. Nyt nämä on tämmöisiä niin kuin pieniä noppia, mutta pistetään se lisää. Se vuuan kokonaan. Se on pakko laittaa nyt sille. Niin, jos me noilla savustetaan se ja sitten me heitetään ne. Joo, tätähän ei, no tämähän nyt ei ole mitään. Meidän vielä haluu rabiisia. Mä luulen, joo. Okei. Okay. Että ollaan rohkeita. Puhuttiin vaan siinä, että haluttiinko me niin kuin säästää se paalukorvin maku, mutta kohta me ei. Tänään ei kyllä haluttu. Ei me sitä kyllä haluta. Tai mä en halunnut jostain syystä. Se vaihtuu mielialat, ollaan niinku tuulen mukana miehellä. No mä ajattelin, että tehdään näihin semmoista niinku meininkiä vähän. No nyt on meininki. No niin. Kyllä. Ops. Tänään tällä kertaa. Joo. Sitten jos nämä olisi siellä, näähän piti niinku tehdä mun mielestä silleen niinku isompana. Mutta mä innostuin pilkkoon ne. Ja tota, ne olisi voinut olla vähän niinku pidempiä ja ehkä suipompia, tai sanotaan, että ne olisi neljäsosas, mutta pidempiä. Sitten olisi ollut helpompi grillit, niin teillä vähän savustaa niitä hitaasti, hitaalla. Ja sitten sit ne olisi mennyt nopiksi ja tänne, ja sitten lisätään voita ja grillikastiket.
No, nyt et sanotaan unoha se faalukorvin maku. Mä just mietin, että meidän piti niinku arvostaa raaka-ainetta. Joo. Okei, se heitettiin niinku tonne se meni roskiin, Tornionjokeen. Tää faalukorvi mies. Miksi tää on Tornionjoki? Miksi ei tuo Haaparannanjoki? No se nyt sattuu jäämään meille. En mä tiedä mitä ruotsalaiset sanotaan. Niin, mä luulen, että se on Haaparannanjoki. Ruotsalaista. No, niin. Kyllä varmaan. Mä en tiedä. Kyllä Tornionjoki se on meille. Joo. Mitäs Nanne on mieltä? Mikä joki tämä olisi, jos tämä olisi niin ruotsalainen joki? Haaparannanjoki. Okei. Haaparannanjoki. Haaparannanjoki, okei. No mutta ehkä me jatketaan tästä sitten ja ei nämä ainakaan tarinat parane. Mutta... Katsotaan, mikä täällä on tilanne. Mä vähän nostan noita lämpötilaa pikkusen ehkä. Katsotaan, mikä... Oho! Raaka-aineet siellä muhi. Moi ei. Jotta tästä saadaan terveellistä, niin käytetään tuommoista voita. Tämähän on hyvä tervettä kuin mikä. Olisikohan toi riittää? Ei laiteta enempää. Mä luulen, että makkaras riittää toi. Onks toi Raulufall-autos? Mitäs muuta? No, meillä oli nyt autossa tämmönen grillikastike. Mä pikkusen pistän tätä. Näin. Ehkä vähän lisää vielä. Tässä on tarkoitus tehdä vähän niinku semmosia makeita noppia näistä. Katsotaan mitä tulee. Tää on kyllä outo juttu, mutta tuoksu oli kyllä nyt lupaava. Mutta se ei välttämättä aina riitä. Pelkkä tuoksu. Ja nyt sekoittelen tätä näin. Katsotaas vähän. Saadaan näihin vähän stikiä pintaa ja mausteiset näistä makkaroista. Joo, mä otan ehkä irti näin. No niin, nyt meillä alkaa ole jotain täällä. En tiedä. Tuoksu oli muuten ihmeen hyvä. On siis todella. Tässä välissä mä en tiedä kuvattiinko sitä, mutta mä kävin laittaa voita ja grillikastiketta. Ehkä se kuvattiin hyvä. No, vähän siis tommonen kiuasmakkara ja uunimakkara tuoksu. Joo, mutta joku semmonen niinku vähän semmonen houkutteleva. No, onko faalukorvista saa se? Katsotaan. En tiedä. Meillä siis mä en ole ikinä maistanut edes faalukorvia. No tänään mä oon maistanut faalukorvia tossa pienen pätkän. No, mä oon maistanut, mutta ihan varmasti eri lailla tehtynä. Tähän näyttää ainakin tosi hyvältä ja herkulliselta. Että voiks tää olla niinku huonoa? Mun mielestä ei voi olla huonoa. No sanotaan, että ne tässä on mureita kyllä. Nää on mureita. Näissä ne ei ole sellaista, tiedätkö, niin kuin grillatun makkaran grillipintaa. Ei, mutta tää oli nyt tämmönen niinku mausteinen ja tää oli vähän niinku, en mä tiedä läppä, mutta tietyllä lailla. Että tehdään jauhomakkarasta. No, hei, mä haen tähän meille yhdet tommoset tikut. Jaha, no nyt rohkee. Tää on varmaan aika lämmin tää, mä luulen. No kyllä hienon näköiset. Eikö se ole ihan netin näköiset? Tuoksu on hyvä. Katsotaan mitä maku on. Voi olla vähän niinku sellaista tai tällaista, mutta... Mennään nyt ihan Jordanin... hammastikulla, kun mä en löytänyt meidän cocktailtikkuja. Mutta... Meinaat sä, että otetaan tosta suoraan niinku... Joo, mulla oli vähän niinku sellainen tuoreena ajatus. Ne on kyllä varmaan aika kuukin. Täällä on ihan cocktailtikut, niin nämä on ehkä tähän niinku... Mä nostan tän tänne vähän more appropriate tähän tarkoitukseen niin sanotusti, sori. Niinku... Laitan sen tohon. Joo. Saadaan suljettua tää grilli, niin joo, ja se tossa. Luukut kiinni, joo, säästyy kalliit hiilet. Niin ja luonto. No se eritoten toi luontoaspekti oli niin tässä. Okei, sitten Domtar, kuka haluaa sitten ottaa minkäkinlaisen. Tässä on pieni. Okei, mä otan tuommoisen, missä on vähän niin kuin tuommoista paahteja. Se on aika iso. Mutta mä luulen, että on kuuma. Mä veikkaan, että nyt pitäisi olla tietysti niin kuin joku olut tämän kaverina tässä ehkä. Tai sitten semmoinen sisilialainen. Mitä sä oot avannut tuonne? Sisilialainen edullinen... Joo, joku tetravi.
Okei. No se on loppu. Onks kuuma? Oh. Ai ehkä on kuuma. Se on ollut aika kauan tuolla, nimittäin pari tuntia varmaan. Ei nyt ihan. Mm. Mausteet on kohdallaan. Sitten on tämmönen. Tää on makkara. Makkara, missä ei ole edes kuorta, mieti. Niin on. No. Ja. Mhm. Olisiko ne olla enemmänkin mausteita? Oh joo. Meidän piti arvostaa tätä faalukorvia omaa makua. Mm. Olisi voinut rohkeamminkin laittaa itse asiassa. Ai maustetta? Niin. Oh joo. Ei tää niinku ihan yli ollut. Me odotin, että se on, no on tässä nyt jälkeenpäin vähän. Ehkä se vähän potkii. On tässä maku, joo. Mut mun mielestä nyt itse asiassa, vaikka mä siinä vaiheessa, kun sä maustoit, tai kun minähän niitä kaatelin sun ohjeiden mukaan sitä rabia, mä ajattelin, että moido, että ei kyllä maistu enää tää itse faalukorvi. Mut kyllä se maistuu. Joo, aika isoa noppia kuitenkin. Joo, joo. No mitä? Ehkä se justi, että siinä tulee se pinnalla se makeus. Mm. Sitten tää on aika hauska kerroksillinen maku, että kun sä otat tän suhun, niin tulee eka tää... Pakko maistaa vielä toinen. Vähän glaseeraus, sähän heitit tähän justiin sitä vähän tuota barbecuta. Jos nyt näkyy ehkä. Sitten tulee se rabi vähän. Sen jälkeen, kun sä pureskelet, sit tulee se itse faalukorvin maku. Ja sitten jälkeen ja sit tulee taas ne mausteet. Joo, tää on niinku sillä hauska. Nyt oltiin kyllä niinku raaka-aineiden alkulähteellä varmasti. Faalukorv. Hyvä. En mä nyt voi sanoa, että mä olisin joku faalukorvin... Niinku... Joku tämmönen mestarimaista, että on hirveä kokemus, mutta se pari kertaa, mitä on aikaisemmin tätä syönyt joskus pienempänä poikana, niin kyllä mä väitän, että kyllä tämä ykkössiä otti. Olisi pitänyt ostaa enemmän. Niin. Onneksi tuohon ei ole pitkä matka. Ei tämä nyt ihan kauheeta ole. Ei ole. Täytyy sanoa, että en mä että tuon perunasalaatinkaan, mitä nahka on tuolla värkkäily, niin saattaa toimia. En mä ymmärrä, miksi tätä parjataan. Ei vaan osata tehdä. Tää on oikein hyvä. Tänkin reseptin, niin ei muuta kuin kokataan.comista. Ei, se oli niin hyvä. Pysytään menee. Okei, kiva. Mene. Mennään syömään. Mä otan vielä tämmösen tumman vielä. Mennään syömään. Joo, mä vähän uitan tätä. Tää on ihan ok. Joo, siis kyllä mä odotin pahempaa. Hyvä. Joo, no jos työ nyt niinku... Yhden barondeleen pitää avaa tämmösen. No, tää nyt grilliviini. Ohda. Tässä on kyllä ihan ok tää mauste. Oh, vaihe. Behind the scenes. No, tää on parempaa kuin tää sentsa. Tää jatkaa tuolla vielä kuvaamista. Mihin me joudutaan? Toi Falkor meni jatkaa sentsaa. Ei tää ole sentsa, kun tää on se Preeko Tetraviini. Tää on ihan hirveet. No mut kyllä sä oot sitä juonut puoli litraa kuitenkin. Ei todellakaan. Aika reipas. Koettanut koko illan tätä saakeli 2 senttiä. No, Nanne, haluat kokeilla erilaisia. Tää on tätä mun elämää. Hei, mutta tämä oli se Preeko. Nyt se irvistää, kun me ollaan kuvassa. Ei anneta muuten edes... Ei anneta edes faalukorville niinku tällä viinillä arvoa. Ei anna, niinku, mutta ota sieltä kunnon viinille. Meillä on. Joo, no niin, mä nostan tän niinku sisäfileen tonne. Toi on siis... Se olisi pitänyt tehdä enemmän. Se näytti isolta se makkara, mutta nyt se rupeaa näyttää sellaiselta, että saakohan tytöt olla. Meillähän ei riitä ruoka. Tytöt ei saa tästä ehkä välttää. Joo, ei. No, mutta hei, nehän ei syö kuin yhden palan. Niin. Ne tykkää sitä. Hei, moi. Hys.